Aina niin aiheita oli muuten harppuuna, valas, hanhi, komeetta ja heinäsirkka. Kyllä. Näistä piti yhden biisin aikana tehdä vitsiä, niin minkälainen harppuuna menee nuoren pojan kyljestä sisään? Minkälainen, no? Harppuuma. Oho, okei. Okay. That's nasty. Tai kuulostaa sairauskohtaukselta. Oho, eikö se tukehtua? En mä saa. Kuinka monta erilaista R-ää sä osaat tehdä? Mitä? Kuinka monta erilaista R-ää sä osaat tehdä? R. Osaat tehdä tämmöisen... Sä osaat sanoa sillä Risto. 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 No niin. Risto. Risto. Ihan mahtavaa, että me jätin ekan vitsin jälkeen tähän kiinni. No niin. Tota, no minkälainen oli tota suomenruotsalainen harppuuna? No. Harppyyne. Minkä takia tota, valaan sanaa voi aina luottaa? No. Sen kanssa voi tehdä aina verivalaaksen. Ai saakeli. Miten hanhi nauraa? No. Hanhi, hanha. Hanhi. Niin, kato. Hanhi. Totta muuta. Tota, mikä on komeettan viereinen planeetta? No. Rumaatta. Se oli hyvä. Ei komeetta, vaan rumaatta. Joo. Mitä heinäsirkka tekee puskissa? No mitä? No heinäsirkkakkaa. Kiitos. Jatkoon. Jatkoon. Joo, no eipä nämäkään sen parempia ole. No. Anna nyt jotain. Kuka on terävä suomalainen leffahahmo? No. Harppuuno Turhapuro. Kato, ei aika hyvä haku. Okei. Ei olisi tullut mieleenkään. Mikä on Valaan lempi karaokebiisi? No. Oo Valas Palmas, oo Valas Palmas. Hei! Onko sama? On. Ai, miten te löysitte tollaseen sieltä? En tiedä. Oo Valas Palmas, oo Valas Palmas, sun luoksesi lämpimään. Noniin. Sitten viimeisenä, mitä komeetta kysyi toisilta, kun ne meni sen ohi, mä en tiedä. Ohi täysiä? No. Mihin te komeette? No. Ai sä, kyllä sehän oli ihan tuossa tarjottimella. Se oli siinä. No semmoset! No hyvä se ne no, oli. No ei, no kiitos, kiitos. Oli ihan hyvä, oli hyvä. Kiitos. No niin. No niin. No niin, totta. No niin, Oskari Swan. No mä otan nyt tosta, kun tosta tuli toi, no Valaiden suosittu lomakohdehan on. Oo, Valas Palmas. Joo, ja sitten siihen se joo. Sama biisi. Ja sitten toinen vielä Valas vitsi, niin tota, mites Valas ui? No. Valasti. Ei! Mä luulin, että Valas päin. Ei! Joo, totta. Mä luulin, että kroolia. Pappiuintia. Tota, no mites harppuuna pestään sitten? No. No harppuuna. Puudataan, no niin, se oli se tie. Mikä on pilaantunut komeetta? No. Homeetta. Voi jumalauta. Mä luulen, että mun rumaatta oli jo surkia, mutta kyllä tuo oli vielä, no. Tuo oli vielä surkia. Viimeinen, eli paras. Hanhimaailman eräs tunnettu laulaja, tota, joka laulu sellaisessa kolmas hanhi sinne, niin. Niin mikäs sen solisti sitten oli? No mikä? Se oli Pauli Ihmisniemi. Ei nyt jumalauta johonkin. Ja nyt johonkin töihin on. Pauli Ihmisniemi. Niin se oli Hanhimaailma. No joo, mä ymmärsin aivan akuankakamaa. Pauli Ihmisniemi. Niin, ja se oli kolmas hanhi yhteydessä. Jumalauta. Kyllä toi. Solistin.
Ai jotenkin se ei parane tosta, vaikka sitä kuinka kääntelee. Ei se parane. Ei. Yle. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.